tullaan oikeaa laitaa. Tällä hetkellä Marjukka Virta. Virta pitää ja pistää keskelle ja sieltä se tulee. Hieno maali. Suomi menee 1-0 johtoon. Niin saat jälleen renkaan itselleen, niin saakin. Laukaus lähtee ja sinnehän se menee. Voi. Peli tasan 1-1. Kanada saa nyt sitten rinkulan itselleen. Lähteekö laukaus? Ai, se oli ikävä tilanne. Mutta minkäs teet, että halussaan hakee sieltä toisesta laidasta Ashley Petersin. Ashley Peters pujottelee ja nyt tuli komea maali. Se oli komea maali. Se oli kyllä Petersiltä hieno suoritus. Rengas on Suomella 2 minuuttia pelattu tätä ottelun toista erää ja Suomi heti onnistui. Annuksessaan Rice se on siellä. Hyvin vanha talo näki siellä. Ajai ikävästi siinä. Joo, Mari Kalliolta renkaan menetys ja nyt sitten Kanadan paikka ja sinnehän se menee. Ei voi mitään. Numero 21, Barb Bautista. Siellä Virta katsoo rauhassa mitä tekee. Joutuu uudet pyörähdykset ottamaan, kun ei apuja löydy. Nyt siitä laukaus ja sinnehän se menee! Mieletön veto! Kylläpä tuli hienoon paikkaan. Marjukka Virta tasoittaa ottelun 4-4, kun minuutti peliaikaa jäljellä. Siinä on kyllä hänen tavaramerkkinsä, eli kädet käy ja ajaa hienosti sisään sinne kolmion sisään ja malttoi katsoa, missä sitä tilaa oli ja sinnehän se lähti se laukaus. Siinä on kyllä Suomen kapteeni otti nyt tiukassa paikassa roolia. Sanoo nainen, joka itsekin Suomen kapteenina on tiennyt, että miten tätä roolia otetaan.